Kilpisovellus löytyy sovelluskauppa App Storesta hakusanoilla kilpi tai kuka soitti. Voit kirjautua sisään kilpisovellukseen Googlen tai Applen tunnuksillasi tai antamalla puhelinnumerosi. Sinulle lähetetään kirjautumista varten vahvistuskoodi tekstiviestitse. Huomaathan, että tekstiviestin saapumisessa voi kestää jopa puoli minuuttia. Aktivoi tekstiviestisuodatus puhelimen asetuksissa. Mikäli haluat, voit ohittaa tämän vaiheen painamalla alaoikealla olevaa nuolinäppäintä. Huomaathan, että tällöin kilpi ei estä spämmitekstiviestejä. Mene asetuksiin. Valitse asetukset. Valitse viestit. Etsi listalta vieraat ja roskapostit. Valitse tekstiviestisuodattimeksi kilpi ja ota se käyttöön. Sen jälkeen paina vasemmalla yläkulmassa olevaa kilpilinkkiä, joka vie sinut takaisin sovellukseen. Ota seuraavaksi käyttöön tekstiviesti- ja puheluraportointilaajennukset, jotta voit blacklistata numeroita, joista et toivo jatkossa yhteydenottoja. Mene asetuksiin. Valitse asetukset. Valitse puhelin. Etsi listalta tekstiviesti- ja puheluraportointi. Tässä näkymässä varmista, että tekstiviesti- ja puheluraportointilaajennuksen valintana on kilpi. Seuraavaksi paina vasemmalla yläkulmassa olevaa kilpilinkkiä, joka vie sinut takaisin sovellukseen. Jotta kilpisovellus pystyy toimimaan parhaalla mahdollisella tavalla, sille tulee myöntää käyttöoikeudet yhteystietoihin. Valitse Myönnä käyttöoikeudet. Tässä näkymässä kilvelle myönnetään oikeus lähettää ilmoituksia liittyen saatavilla oleviin etuihin ja käyttäjän turvallisuuden varmistamiseen. Salli ilmoitukset. Anna sähköpostiosoitteesi, jolla haluat rekisteröityä. Antamaasi sähköpostiin lähetetään linkki, jonka kautta vahvistat kilpisovellukseen rekisteröinnin. Jos tätä sähköpostia ei löydy, tarkista myös roskapostikansio. Voit ottaa kilpisovelluksen premium-tilauksen käyttöösi heti. Se veloitetaan sovelluskaupassasi voimassa olevalta maksutavalta. Voit myös kokeilla sovellusta 2 viikkoa ensin ilmaiseksi. Tässä näkymässä määritellään suodatettavien puhelujen asetukset. Hiljennä kaikki tuntemattomat numerot. Asetus estää puhelut numeroista, joihin et koskaan ole ollut yhteydessä tai joita ei ole tallennettu yhteystietoluetteloosi. Blokkaa pahimmat spämmääjät. Asetus kannattaa pitää päällä, jotta kilven tietokannasta löytyvien häiriösoittajien puhelut eivät edes hälytä puhelimessasi.